Tervetuloa jälleen kerran uuden kästiet keskeväli jakson pariin ja meitsin nimi on tuttuun tapaan Teemu Liila. Tervetuloa mukaan. Meikä nimi on Heikki Keskiväli. Aivan loistavaa, että olette linjoilla, koska tänään me puhutaan siitä, kuinka laiskiainen voi pidättää hengitystä jopa 40 minuuttia. Siinä on nimittäin perattavaa. Eikö No on. <laughs> No on. Vai olisiko yritystaistelu? Kästi. Oh, tänäänkin käsittelyssä, osakebatle, ja nyt meillä on vastakkain Helsingin pörssistä Nordea ja Oma säästöpankki. Nyt on sellainen batle, mikä on niinku... Rakat piukalle ja niinku, puvut kyllä. Olisi pitänyt laittaa kyllä puvut. Vähän tuntuu ja, väärältä, kun on vaan niinku farkuissa. Joo joo, Mut kyllä. hyvin mielenkiintoinen. Tässä on kyllä kaksi sellaista arvokeissiä, että huh huh ja pankki pankki ketterä pankki vs. kömpelömpi pankki ja Suomen suurin pörssiyhtiö vs. hyvin paljon pienempi pörssiyhtiö. Eli Nordeahan on Suomen vaihdetuin, ainakin oli muistaakseni viime vuoden, ja kallein 40 miljardin osakemarkkina-arvoltaan ja myös omistetuin osake. Eli suomalaisia 350 000 yksityissijoittajaa. Ehkä siksi tämä myös kiinnostaa ja tätä on toivottu. Muistakaa jatkossakin toivoa YouTube-kommenteissa tai Instagramissa. IGssä sitten aina maistoreissa äänestetään, että mitä analysoidaan. Mm. Ja noterattu vielä Nordea Tukholman, Köpiksen ja tietysti Helsingin pörssissä. Et nyt on kyseessä oikeasti niin kuin kansainvälinen jätti. Niin sanottu household name. Kaikki tuntee, mm. mutta sitten kuitenkin pinnan alla niin on, on kyllä kaiken näköistä löytyy, että Nordea ainakin pintapuolisesti vaikuttaa mm. helposti lähestyttävältä. Kyllä. Onko sinulla Nordean tai Oma SP palvelut tuttuja? No itse asiassa nyt kun sanot, en tullut tuolla kulmalla ollenkaan tähän keskusteluun, mutta nyt kun asia ajattelee, niin on ollut ikäni Nordean asiakas. No sama. Ne on vähän, eli... mutta tämä kertoo itse asiassa aika paljon niin pankkeihin sijoittavalle, että – Pankkipalvelut on sellaisia, joita kuitenkin aika harvoin viime kädessä vaihetaan. Mm. Sitten ne on isoja elämäntapahtumia, että jos pitää asuntolainaa tai jotain yrityslainaa tai jotain muuta isompaa järjestellä, niin sitten ehkä kannattaa lähteä, tai tyypillisesti ihmiset lähtee vertailee ja kilpailuttaa niin kuin kokonaisia isoja paketteja. Mutta kyllä se fakta on, että aika iso ärsyke pitää tulla, että parikyppisenä lähtisi vaikka vaihtamaan pankkia. Sitten pitää mm. olla tosi huono. Ainakin tämä on niin kuin oma kokemus, koska hyvin harvoin tulee mieleen, että pitäisi. Et Tyyli silloin, kun Nordea otti jonkun viiden euron kuukausimaksun käyttöön jostain palveluista, kun konttoreita alkoi mennä kiinni ja kannattavuutta piti nollakorkoympäristössä parantaa, niin silloin meina särsyttää niin paljon, että vaihtaisin, mutta enpä mm. sitten saanut sitäkään aikaiseksi. Niin se on kyllä ihan jäätävä eten eteen lähtisi vaihtaa pankkiin mistään Ei. hinnasta ellei siitä rahaa saa. Että Tuntuu Tok... vähän turhalta riskiltä. Tavallaan. Niin. Ehkä niinku sijoittaminen tämän ulkopuolella, että toki niinku sijoitan eri paikassa ehkä, kun käytän rahaa. Mutta tavalla, että tämän käyttötili alkaisi niinku siirtää, niin tuntuu vähän nihkeltä. – Mutta kyllä sekin olisi varmaan mahdollista, saada vartis nykyään. Et se niin. vaan tuntuu valtavalta jutulta, mutta klik, klik, niin se voisi olla vain. jopa yllättävää kuin miksi sä Tavallaan niin. sä oot tottunut siihen ja... Ja sitten osa vielä näitä avainlukulistoja. No esimerkiksi Nordea ei ole ja miksi mik, mik sulla on joku avainlukulista? Niin, se, niin, se, se on, että, uskomata. Et ole keksinyt niinku vieläkään niinku parempaa tapaa kirjautua sisään. No oma, Totta kai sen pitää olla safety, mutta... Siis oma faija ei suostu niinku ilman sitä asioimaan, että, et joku tällainen pinkoodi tai muu, niin se, se niinku, aivan siis... Ei myöskään tällainen niinku... Tunnuslukusovellus käy. – Käsittämättä, ei, ei missään nimessä. Kyllä sen pitää olla tällainen mahdollisimman epäkäytännöllinen tunnuslukulista. Eks Mielellään se... jos konttorissa pääsee käymään, niin se on aina parempi, koska se on vielä epäkäytännöllinen. Pääsee kirjautumaan omalle tilille, kun Marssi konttori. Kyllä, mutta ihan jäätävä tietoturvariski sellaisen hävittää mm. ja... Kyllä, mutta siis Nordea, jos lähdetään nyt siitä. Öö tosi vakiintunut Pohjoismaiden tosiaan suurin pankki, taitaa olla Euroopan ihan suurimpia, ja luottoluokitukseltaan aivan niin kuin priimainen, voisi sanoa, siis oikeasti niin kuin maailmanlaajuisestikin mm -hmm. erittäin turvallisena pidetty pankki, vahva, joka dippas silti tässä, kun tuli tämä epäilty, että kohta tulee pankkikriisi, mm -hmm. mutta sitten sitä ei tullutkaan. Ja sieltäkin tuli ostopaikkoja sitten Nordealle. No strategisesti, no ihan lähtökohta osoittaa sieltä niinku koroista, että korothan on noussut ja ne on nyt Euroopassakin EKPn ohjauskorko jossain neljän huudeella ja tätä lähdettiin nostelemaan. Vajaa pari vuotta sitten muistaakseni korjaa, jos se on väärässä. Ja nyt kaikki pankit on sitten pystynyt nostamaan jonkin verran ainakin omia tuottojaan korkokatteen myötä. Mm. Eli ihmiset, nyt kun siis jos menee ihan siihen pankin liiketoimintaan, eli pankki ottaa talletuksia vastaan, maksaa jonkun hyvin pienen koron tästä talletuksesta, yleensä niin kuin kuluttajille, yksityishenkilöille, saa rahaa sisään ja sitten pankki lainaa ulos ja sitten tämän, näiden kahden korkojen erotus on pankin korkokate, jolla Just. sekä Nordea että oma SP tekee valta osan tuotoistaa. Noin kaksi kolmannesta. Eli haali rahaa lainaa eteenpäin, mm. ja usein nämä lainat on sitten esimerkiksi niin kuin asuntolainoja, ainakin Nordean tapauksessa, niin taseessa on tosi paljon asuntolainoja. sitten. No toki asuntolainoihin liittyen, kun Nordean toimii isoiten Ruotsissa, mikä ehkä monelle voi tulla vielä luutena tietoa, mm. että Ruotsi on se isoin, sitten tulee Suomi, Norja, Tanska aika tasaisin niin kuin, ö, osuuksin, mutta Ruotsissa, mistä mm. tämä kuplaa vielä vähän niin kuin paisuneempi kuin täällä Suomessa, niin tietysti siellä ehkä korostuu tietynlaisia riskejä, mutta muuten niin kuin melko vakiintunut ja tasainen pankkiliiketoiminta. Mm. Ehkä vielä, jos tähän niin kuin ottaa mukaan, niin se on ollut Nordealle myös keskiössä strategia, että ollaan mm. vedet, vetäydytty Itä-Euroopasta, tietysti Venäjältä, se on ilmiselvää, mm. mutta myös Baltian maista ja tietyistä sektoreista, esimerkiksi niin öljyteollisuudesta ja sellaisesta, missä sitten luottotappiot on usein ollut hieman suurempi, niin täältä on sitten vedetty rahaa pois. Mm, ja, ja tämä on näkynyt myös, myöskin oman pääoman mihin tullaan myöhemmin vielä. Joo. Ja tosiaan ehkä vielä muutama sana tuosta pankkimallista, kun molemmat nyt on kuitenkin pankkeja, niin jos me nyt talletaan 100 euroa pankkiin ja mä saan sille vaikka 0 prosentin korkoa, niin kuin on ollut tapana tässä pitkään, vähemmän nykyään onneksi, mutta pitkään, ja sitten tämä samainen pankkilaina lainaa sulle asuntolainana vaikka mm. samaiset 100 euroa, mutta kolmen prosentin korolla, niin tämä pankkihan saa kolme euroa sulta ja ei, ja ei maksa mulle mitään, eli ne ottaa mun rahat ilmasiksi, lainaan sulle ja saa kolme euroa niin, kyllä. Eli käytännössä raha on se hyödyke heille, raha on kaikkialla samanlaista, että et siinä äärimmäistä hyödykebisnestä, mutta nimenomaan nämä lainalaisuudet, että millä kustannuksella ja kuinka laadukasta talletuspohjaa tämä pankki saa, eli kuinka pysyvästi ne rahat saa pankki sinne houkuteltua, ja sitten taas kuinka hyviä riskikorjattuja tuottoja tietysti niin pystyy lainaamaan eteenpäin. Jotkut hmm. lainaa hirveän riskisiin kohteisiin jollekin vivutetuille yrityksille tai muuta, sitten on asuntolainoja, sitten on yksityisiä launoja, kuluttajalainoja, ties mitä, eli Eri tapoja on lainata sitten raha eteenpäin, mikä sitten tuottaa näitä eroja pankeissa. Mm, kyllä. Jos sitten hyppää puolestaan Oma SPn ihan niin kuin liiketoimintaan, mitä se pitää sisällään, niin kyseessähän on tosi erilainen pankki. Eli nyt on hyvin paljon ketterämpi, pienempi pankki kyseessä, ja Oma SPllä meneekin tämä ajatus sille, että he haluavat olla niin kuin hyvin lähellä asiakasta. He on mennyt vähän vastavirtaan niin kuin pankeissa, jotka ei ikään kuin, kadonnut sinne digitaaliseen maailmaan, niin Oma SP sitten pyrkii olemaan palvelevampi edelleen, vähän niin kuin perinteiseen tyyliin, mm -hmm. mutta nyt kun digitalisaatio on vienyt pankkeja sitten pois siitä perinteisesti, niin Oma SP pysyttelee nyt lähellä asiakasta ja käsittääkseni heillä on myös aika paljon näitä fyysisiä pisteitä olemassa edelleen ja iso tekijä heidän liiketoiminnassaan on muun mm. muassa yritysostot joka mm -hmm. on mielenkiintoinen tällä sektorilla. Esimerkiksi Liedon säästöpankin osti juuri hiljattain ja kasvuhakuinen niin kuin pankiksi. Eli kun Nordeallakin vakiintuneella pankilla esimerkiksi politiikka aika selkeä 60-70 prosenttia tuloksesta plus sen lisäksi ostaa omia osakkeitaan tasaisella ohjelmalla itse asiassa semi niin kuin isollakin ohjelmalla niin Oma SP jakaa vähintään 20 prosenttia tuloksesta osinkoina ja käyttää loput kasvuun ja tästä toimitusjohtaja Pasi Sydänlammi kanssa vihjaili että Oma SP on tarkoitus jatkaa sitä että kun löytyy tuottavia investointikohteita, niin sitä myös siellä hyödynnetään. Tietysti ehkä huono puoli siinä, että oma SP on niin ketterä asiakaslähtöinen, on se, että he antaa sitten tosi paljon pienemmillä kynnyksillä, siis kuluttajalle lainaa. Mm. Ja tämä korostuu pikkasen luottotappioissa. Eli siihen lainamassaan nähden sitten luottotappioiden määrä on noin tupla suomalaisen keskiarvoa, mm. ja, ja samaan sitten järjestämättömissä luotoissa, eli mitä sä et ole vielä saanut asiakkaalta ajallaan, jäänyt saamisiin jonnekin heilumaan, niin niissä oma SP on myös niin kuin Joo. tupla edustettuina suhteellisesti, eli riskit on hieman koholla, ehkä näin, niin kuin pitkä kiteytys tähän. Oikein hyviä pointteja, niitä kompate hieman, eli oma SPH oli ostanut tuossa viime vuoden puolella Handelsbankenin Suomen PK-yritysliiketoiminnan, ihan mittavan kokoinen kauppa just tuohon yritysostotaktiikkaan liittyen tai strategiaan, ja se, se vasta niin kuin toteutuisi tämän vuoden aikana, mm. eli, eli, sinällään se on, se on niin kuin vireillä ja, ja, siihen kannattaa ikään kuin varautua. Um, et se on niin kuin yksi, ja sitten toinen, jos sä oot tuolla tapaa fyysisissä toimipisteissä lähellä asiakasta, niin ketkä siellä käy niin kuin fyysisillä toimipisteillä? Onko ne niin kuin trendikäimmät teinit, ketkä käy niin kuin pankkikonttorissa? Vai? Mitä väliä sillä on, Heikki, kuka siellä käy? <laughs> <laughs> Mihin sä olet Oletetaan, että ne on vähän niin kuin oman isäni kaltaisia. Ehkä vähän, vähän ikääntyneitä, ähm, Anna niin niin kuin varovaisia. Se, se on täysin ok olla oma itsensä. Mutta jos mietitään, että miten tällainen henkilö käyttäytyy, niin äh, ehkä harvemmin just vaihtaa nimenomaan sitä pankkia niin kuin, pankista toiseen. Mm. Eli ainakin oma ensimmäinen mielikuva olisi, että tämä kyseinen talletuskanta on vähän pysyvämpää, jos se on tällaista eri ikäluokkaa mm. edustavaa, ketkä haluaa fyysisesti toimipisteeseen ja istua alas ja jutella asioista. Mm. Toivotaan ainakin oma SPn kannalta. Yksi mielenkiintoinen on sitten tämä kulutuottosuhde ja mm. tätähän niin kuin pankithan on siinä mielessä hyvin erilainen liiketoiminta, että liikevaihtoa ei käytännössä lasketa, että kun pankit ottaa hirveän määrän niin kuin, lainakantaa sinne taseeseen ja sitten antaa lainaa eteenpäin ja näin poispäin, niin sellaista samanlaista myyntiähän siellä ei tapahdu, vaan hmm. se on enemmän niin kuin, no, no, rahan ostamista ja rahan myymistä, mutta puhutaan tuotoista ja se ylärivi on siis tuotot, eli mitä korkokatteesta jää käteen. Mm. Plus sitten erilaiset palkkiomaksut vaikka kun sitä Nordea Visaa käy vinguttamassa, niin sit siitä lähtee jo joitain kuluja. Mä en tiedä, onko kaikissa tapauksissa tietty luottokorteissa tulee jotain. Sitten on erilaisia varainhoitopalveluita, mitkä on vielä sellaisia niin kuin pieniä bisneksiä mm. siinä rinnalla. Mutta pääosin korkokate. Ja sitten näitä pankkien tehokkuuksiahan katsotaan sillä, että pankkien kaikki kustannukset ynnätään yhteen ja mm. muodostetaan tällainen kulutuottosuhde. Mm -hmm. Eli kulut jaettuna tuotoilla, totta kai mitä alhaisempi tämä suhdeluku on, niin sitä kulutehokkaampi tämä yhtiö on. Ja oma SP on ollut tässä aivan käsittämättömän hyvällä tasolla. Mm. Ja nyt jos ihan uusimpia lukuja katsoo, niin alle 30 prosenttia on kulutuottosuhde verrattuna Nordeaan, joka on nyt parhaimmillaan saanut sen pikkasen päälle 40 mm. nyt niin kuin lähivuosina, niin puhutaan selkeästä edusta tossa, eli sinne tuottoihin jää, huomattavasti enemmän sitten. Minkä takia tietysti oma SP on pystynyt tekemään oman pääoman tuottoa nyt viimeisimmät kvartaalit 27 prosenttia, mikä itse asiassa pankille on jäätävä, koska tyypillisesti ne on just sen tuottovaatimuksen tasolla tai pikkasen ylimaksimissa 15 prosentin tasolla. Joo, tuossa on kyllä hyvin selkeä ero, että toi oman pääoman tuotto on, on noinkin reilusti yli 20 prosentin siinä, missä Nordean edelliskvartaalissa, niin se oli alle 20. Mm. Että et toi kulutuottosuhde selkeästi niin kun kääntyy sitten siihen. Ja oma SP näyttäisi olevan niin Suomen kannattavin pankki myös, mikä noilla luvuilla kyllä ei, ei sinällään tule yllätyksenä. Se ehkä mikä tulee yllätyksenä on se, että miten se pystyy kasvamaan tota tahtia samaan aikaan ylläpitäen mm, tuollaista. Tyypillisesti kasvu ja kannattavuus on vähän ristiriidassa keskenään, koska kasvoit sitten orgaanisesti tai yritysostoin. Ja orgaanisesti siis tarkoittaa sitä, että niin kuin omaa liiketoimintaa kasvattamalla, niin yleensä se vaatii investoimista joko siihen liiketoiminnan kasvuun tai sitten kun tekee yritysosto, niin tavallaan tämän ostetun yrityksen integroimiseen, sulauttamiseen siihen omaan yhtiöön, niin se, se, siihen palaa kyllä rahaa. Niin, omaa spellä näin ei tunnu olevan. Jonkun mm. sortin reseptin ne on löytänyt jostain. Kyllä. Kaivanut jostain kivien alta ja niin. löytänyt. Se on niinku kaksiteräinen no. En mä tiedä, ehkä yksi teräinen miekka, hyvähän se on aina, että sun oman pääoman niin kuin massa kasvaa, se tarkoittaa, että sä oot tehnyt hyvää tulosta ja sitten sulla on positiivinen ongelma, komista omistajille vai käyttääkö investointeihin, mutta se oman pääoman määrä tietysti kasvaa aika raju tahti, joka heikentää ainakin niin kuin näennäisesti, teoreettisesti oman pääoman tuottoin niin kauan ennen kuin sitten päästään irti tästä pääomasta, mutta niin kuin sanoin, niin ehkä enemmän näin sen positiivisena juttuna. Mm. Ja vielä jos nostan esiin tuosta yhden pointin, nyt kun korot on kuitenkin, vaikka ne on vielä pitkälle historiaa nähden niin mm. semi-alhaalla, mm. mutta nyt nähdään ehkä jonkinlaista piikkiä, varsinkin Euroopassa on pakko alkaa laskea noita korkoja, niin onko sulla mitään omaa teesiä sille, että mihin tämä pankkisektori voisi mennä? sen seurauksena, tai oletko itse miettinyt omaa asemoitumista esimerkiksi osakemarkkinoilla sen suhteen, että nyt jos korot kääntyy, muuttaako jotain sun mielipidettä näiden pankkien suhteen? No käytännössä sehän painaa näitä, kohta päästään arvostuksiin tarkemmin, mutta, mutta sehän on, tuntuu olevan nyt se riippakivi osaltaan, koska jos ne pitkät korot lähtee laskuun, niin se on nimenomaan se, pitkän aikavälin lainaaminen on se, mistä tämä pankki saa sen rahan itselleen. Ja sitten taas se, kuka tallettaa tähän pankkiin, niin se saa sitten niin sanottua sitä lyhyttä korkoa. Niin nyt ihmiset ovat alkaneet vaatia omille talletuksilleen korkoa, koska nämä korot on mm. kuitenkin ollut jo sen verran pitkään koholla, että olisi outoa saada nolla. Niin se kasvattaa pankin kustannuksia, koska ne joutuu talletuksille maksaa enemmän. Ja sitten jos samaan aikaan se pitkä korko lähtee laskuun, niin sekin painaa. Eli niin kuin mm. kahdesta päästä tulee painetta kannattavuudelle. Niin, niin, niin se ehkä selittää, minkä takia pankit nyt pyörii siellä, missä ne pyörii niin kuin arvostusmielessä. Mutta mä nostaisin vielä senkin niin kuin pankkeihin yleensä. Silloin kun mä näin, että tämä taistelupari ehdotettiin, niin, niin totesin, että nyt ollaan kyllä niin oman, oman niin kuin mukavuusalueen ulkopuolella, että pankit lähtökohtaisesti, kun ne on niin järkyttävän vivutettuja. Mm. Käytännössä ainoa on niillä vähän seiniä ja tietokoneita ja henkilökuntaa tietysti, mutta, mutta pääasiassahan ne pyörittää valtavia rahasummia, mikä tarkoittaa sitä, että ne on niinku todella vivutettuja kokonaisuuksia. Et esimerkiksi näidenkin tuottovaroille, return on assets, kaikille varoille on jotain 1-2 mm, prosenttia jopa alle, niin niin kun ei siellä tarvi siellä varoissa olla, kun pieni heilahdus väärään suuntaan, niin yhtäkkiä sulla on niin kaikki oma pääoma pyyhkiytynyt pois. Ja näinhän käy tietysti kriiseissä, mikä on vaikea ennakoida etukäteen, mutta kaikki nuo sopimukset, mitä nämäkin firmat tekee, vaikka jostain luottokelpoisuudesta, lainoista ja ties mistä, ei ne aina itsekään tiedä, mitä kaikkea sieltä nyanssia löytyy. Ne on niin monimutkaisia, saattaa olla jotkut sopparit tai diilit tai kokonaisuudet, että sinne voi hautautua niillä on mitäkin mörköä. Mm. Niin se on niin kuin pankkeen hyvä niin kuin pitää mielessä, että niin kuin pankki voi hävitä niin kuin yön yli. Hyvin harva yhtiö voi, mutta pankki voi. Mm. <laughs> Et se, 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 on niin kuin osoitettu historiassa monen monta kertaa. Helsingin pörssin suurin yhtiö on mahdollisesti häviämässä yön yli. Ei, ehkä ihan, <laughs> mutta... <laughs> Ei, laiteta tuota tanneeliin. mutta siis niin kuin noita esimerkkejä on. Ja siis tästä tämä <mut> konkreettinen esimerkki. Niin kuin Davies on yksi kuuluisimpia vakuutusalan sijoittajia ja vuosi aikana tullut maailman yhdeksän maailman parha parhaimmista sijoittajista Shelby Davisia ja, ja tota, niin, niin heidän koko suku niin kuin polvesta toiseen niin sijoitti vakuutusyhtiöihin ja ja vakuutusyhtiöissä on hyvin samankaltaisia piirteitä kuin pankeissa. Hmm. Ni, niin tota, itse asiassa sijoitti AIG nimiseen yritykseen ja piti sitä niin kuin todella hyvänä vaihtoehtona juuri ennen finanssikriisiä ja AIG oli yksi näistä suurimmista jotka vaan hävis, mm. Ne vaan hävis. Ihan valtava pankki, ihan valtavasti rahaa tuli sisään, mutta sitten asiat meni vähän väärään asentoon ja niin puff, pelkkää millä magian mm. taikasalua. me osu. <laughs> mutta joo, tämmöinen, niin hyvä pitää mielessä, että pankilla on tämmöinen pikku twisti. Tietysti sitten heille, ketkä pelkää ihan taas älyttömästi tätä skenaariota, niin täytyy muistuttaa, että se, että korot laskee, ei automaattisesti tarkoita mitään farssia sinne korkokatteeseen, koska ei, ei. se on niin pankit, normaalia niin, ma pankit pelaa myös marginaalikorolla, eli heillä on aina tämä pieni preemio, kun he antaa asiakkaalle lainaa. Ja no oma SPn ehkä vähän isommin vaikuttaisi toi, koska heillä on aggressiivisempi strategia tähän, mutta sitten vaakakupissa aina painaa se, että – Ah, no Nordealla varainhoito, liiketoiminta ehkä nostaa päätään, mutta sitten niinku totta kai lainojen volyymit kasvaa silloin, jos mm. korot laskee. Tietysti jos osutaan taas tuulettimeen niin sanotusti, mm. niin sitten sit siinä vaiheessa se, sekään ei ole ehkä niinku se pelastava juttu, että siellä on paljon sitä pääomaa, vai voi, vaan voi olla nimenomaan negatiivinen juttu, mutta hyvä nääkin tiedostaa. Kyllä. Ja nyt ennen kuin mennään, siihen, että löytyykö salkusta tai kumpaa me nyt päädytään ostaa, No toki arvostukset, mutta sitäkin ennen. Kaupallinen tiedote Auto Euroopalta, joka mahdollistaa tämän koko kestiet keskivälisarjan tuotannon ja nyt puhutaan, mikä kohta tulee uudestaan vielä, kun mennään noihin arvostuksiin, niin nyt puhutaan niin kahdesta äärimmäisen edullisesta yhtiöstä kuitenkin Helsingin pörssissä, jos katsotaan absoluuttisia kertoimia. Hmm. Todella halvat hinnat ja tähän löytyy myöskin autokaupoissa, eli AutoEurooppa löytyy nyt suomalaisista toimijoista ehdottomasti ykkösenä, nimittäin kun autot tuodaan Euroopasta, niin saadaan laadun lisäksi ja lisävarusteiden lisäksi äärimmäisen kilpailukykyinen hinta, ja autoeurooppa.comista pääsette ihastelemaan vielä näitä upeita hintoja ja autoja, joten tsekatkaa meidän jakson kuvauksesta, mutta nyt niihin arvostuksiin kuin halvasta me puhutaan? N – Nyt puhutaan, niinku, no jos katsotaan price to bookia, niin ihan tällainen niinku oma nyrkkisääntö on ollut, että pankkiliiketoiminta on sellainen, että mieluisti ehkä pidemmän päälle maksaisin alle yhden price to bookin mm. siitä johtuen, että se, se, luo, no se luo tosi hyvää turvamarginaalia. Jo. Tavallaan pankit ei ole mitään, niitä mitataan usein oman pääoman tuotolla ja mm -hmm. sitten price to bookilla. – Miksi? – sen takia, että se kertoo, no pankkiliiketoiminnassa se on yllättävän simppeli. Se tavallaan pääoman allokaatio ja se tehokkuus näkyy roessa ja Price to Bookista sitten taas heijastellaan sitä, kuinka korkealle se oma pääoma, eli se omistajien omistama varallisuus arvostetaan siinä osakkeessa. Ja, ja nyrkkisääntönä tietysti tämä niin kuin oman pääoman tuotto, kun se jakaa oman tai tota price to bookilla, niin saadaan sellainen karkea tuotto-odotus. Ja nyt niin price to bookin näkökulmasta ollaan noussut sen ykkösen päälle, mm. ja Nordealla toi price to book 1,3, oma SPL 1,4 tämän mm. vuoden ennusteella, Interessin ennusteella, ja oman pääoman, luvut pyörii, oman pääoman tuottoluvut pyörii nyt Nordealla siellä 16,7, mm -hmm. ja oma SPL sitten no pikkasen korkeammalla, yli 20. Nyt mä oon kadottanut sen luvun, mä löydän sen aivan se, juuri se 25 20, 26 prosentin, ja sehän no, viimeisimmät kaksi kvartaalia on ollut nyt sitä kaksi seiskaa, mm. että ne on pikkasen vielä, niin kuin nyt loppuvuodesta nostaa sitä oman pääoman tuottoa, joka sitten asettuu kyllä sinne 26 tienoille todennäköisesti. Eli noiden valossa ROE-jaettuna Price Bookilla niin kyllähän nuo alkaa aika mairittelevi olla, että Nordean tuollainen niin tulostuotto, kun karkeasti tuosta vetää, niin reilusti yli 10 prosenttia, kun taas sitten oma, oma SP, niin se on melkein 20 pinnaa jo, mm. joka on siis houkutteleva. No nyt niin omassa päässä tulee tietysti se tuloksen kestävyys tähän ja en pitäisi parhaana markkinatilanteena, että nyt ollaan tietyllä tavalla niin kuin syklin aika hyvässä vaiheessa, mutta en näe ehkä vielä ihan mitään huippua kuitenkaan, että veikkaisin, että korkeimmat korot vaikuttaa vielä tämän vuoden aikana kuitenkin 20, hmm. 24 vuoden tuloksiin positiivisesti. Ja jos sitten taas PE-lukujakin katsoo, niin oma säästöpankki nyt on erittäin halpa. 6,1 p luvulla kasvava ketterä pankki, Nordea sitten taas kalliimpi, muistaakseni kahdeksan päällä oli PE-luku, tsika taas se nopea tosta. Eipä tsiikattukaan, kun tsiikataan. <laughs> ja katsojat poistu linjoilta. Niin 8,1 on niin. sitten Nordean PE-luku. Eli ehkä niin itse asiassa Nordea arvostetaan pikkasen kalliimmalle. Riippuu toki vähän mitä katsoo, jos taseeseen verrattuna, niin se on halvempi. Mutta, mm. mutta, mutta, mutta jo. jos vielä palaa tuohon, että miksi tuolla tasearvolla on väliä, niin esimerkiksi näissä teknologiayhtiöissä, niin siellä on aika paljon kaikkea omaisuutta, joka ei näy taseessa, mm. koska se voi olla joku innovaatio tai se voi olla joku patentti tai se voi olla joku koodinpätkä. Mutta kun pankeilla on tyyli vain sitä rahaa, että ei siellä oikein ole mitään sitä niin kuin ylimääräistä, että se niiden se työjuhta on se raha, ja se näkyy kaikki eurolleen, sentilleen siellä taseessa. Mm. Ni sen takia pankkisektori ja vakuutussektorikin niin on niitä harvoja paikkoja, missä tämä PP, niinku eli tämä tasearvoluku, niin ä, tunnusluku, niin itse asiassa toimii yhäkin varsin hyvin. Et, et, Eri että niinku, kiinnitit siihen myöskin niinku huomiota, lämmittää kyllä mieltä. ei jos miettii, että minkälaisessa ranges Nordeakin on pyörinyt tässä viime aikoina, niin 2015 niin saavutti öö, viimeisen kymmenen vuoden huipun 1,7 ja sitten koronapaniikissa niin, öö, lähemmäs 0,6. Mm. Eli se, se just niin kuin pyörii vähän niin kuin sykleittäin näiden välissä. Kyllä. Ja, ja nyt tosiaan ollaan sen päälle hieman. Kyllä. Öm, et, et, ei voi nyt sanoa, että olisi mikään niin kuin paniikki päällä tällä sektorilla. Öö, toki sitten tuotot on kovaa luokkaa, että sitten PE-luvut on, on siellä hirveän alhaalla Um, mutta mutta ollaan myöskin hyvin kaukana sitten niin kuin mistään kovin kummosesta kiimastakaan, mm. että kyllä sinne huolia ja murheita leivotaan sisälle ihan selkeästi. Si Et meillä oli tuossa jakso teknologiaosakkeista, niin jos siellä oli valtavia tuloskasvuodotuksia, niin nyt ei ehkä siitä voi puhua. Kyllä, se on erinomaista, että niitä leivotaan sinne sisään. Se on asia, mistä mä tykkään, koska monesti, jos mennään kohti syklihuippua, niin saattaa käydä silleen, että ne odotukset leivotaan edelleen hyvin positiivisiksi sinne, mm. ennen kuin sitten nähdään se syklin huippu tullaan alas, jolloin tulee sekä arvostukset että sitten tulokset ryhmällä alas. Tässä on nyt niinku, tykkään arvostuksien puolesta erittäin paljon, mm. ja jos nyt katsoo Nordea, mistä se tuottokäytännössä muodostuu, niin he tosiaan on jakamassa noin arviolta 65 prosenttia, no 66 prosenttia Inderesin mukaan, tuloksesta osinkoina, joka tarkoittaisi sitten osinkotuottona nykykurssilla yli 8 prosenttia. No, – Kyllä, hiukan palautus. – Tämän lisäksi Nordea tämän vuoden aikana on tainnut sanoa, että miljardia asti jakaa mm. myös tai ostaa omia osakkeita, joka tarkoittaisi ehkä parin prosentin teoreettista osakekurssin nousua vielä mm. tähän, joka sitten tukee tuota teesi entisestään, että nyt puhutaan niin kuin aika hyvistä tulostuotoista ja osingonjaosta sitten taas oma SPn tilanteessa niin suhde kuten tuossa sanoin, niin vähintään 20 pinnaa, no inderesennusta, että 30 pinnaa jaetaan mm. osinkoina tuloksesta, joka sitten tarkoittaa itse asiassa tuohon suhteeseen ja niin aika mairitteleva osinko 4,8 prosenttia, ja loput mm. sitten tulee tästä tuloskasvusta ja sen tuloksen arvostamisesta, Et oma SPn tietysti price-to-book-arvostus myöskin lähtee laskee sen mukaan suht reilusti, että tuo oman pääoman määrä tuolla lähtee kasvamaan. mutta mm. ehkä näillä arvostusevällä päästään sitä kohti, että löytyykö salkusta ja kumpaa ostetaan, vai onko lisättävää. En tiedä, onko ikinä omistanut Nordea. mielestäni en, ja toisin sanoen en omista kumpaakaan, eikä löydy lasten, eikä läheisten salkusta muutenkaan. Miten sulla? Joo, no, tämä nyt paljastaa, kumpaa mä ostaisin, okay. mutta löytyy molempia. Okei. Ja Nordea ostin aika lailla silloin, kun tehtiin sunkaan pankkikriisijakso sijoituskästi ja siitähän taitaa olla nyt melkein vuosaikaa. Niin silloin ostin Nordea. Se on itse asiassa aika hyvä, että kurssinousukin on parikymmentä pinnaa ollut sieltä, kun mä sitä sala salkkuun. Kyllä, ja sitten nämä huokeat osingot, että onnistui kyllä ajoitus tossa hyvin. Ja nyt ajotuksesta puheen ollen, niin mielenkiintoinen nimittäin oma SP -tä löytyy salkusta asti nimittäin tänään salkkuun. Oh. Juuri nauhoiteltiin, I istuit jo vieressä, niin ostin oma SP -tä salkkuun. Tällainen live kyllä... treidaus Niin, nyt, nyt, päästään <laughs> niinku ihan, jos joku epäilee, että niinku puhutaanko me täällä ylipäätänsä totta, niin ainakin me yritetään puhua totta. Että mm. Nyt lähti oma SP salkkuun ja toi tulostuotto melkein 20 tienoilla, se kyllä houkuttelee tosi paljon – et jos nyt puhutaan, että vaikka korot meni CKP, ohjauskorko meni täysin nollaa ja nollakorkoaikaakin niin kuin oma SP teki kuitenkin korkokatetta, vaikka nyt, nyt ollaan niin kuin ehkä tuplat siitä, mutta sitten yhtiö on samaan aikaan kasvanut tosi paljon, niin ei missään tapauksessa korkokatekaa ellei sitten tulisi valtavia luottotappioita, mm. mutta tota, voitto ei missään nimessä niin puolittuisi, ja vaikka melkein puolittuisi, niin 10-11 väliä ei silloinkin PE. Tämä on niin se mun teesi, tietysti täytyy diskleimata, että mun teesi ei sovi kaikille ja joskus se paska osuu tuulettimeen, mitä nyt ollaan tässä vihjailtukin jo pari kertaa. Että ei ehkä vihjailtu, siellä, mutta vaan siellä on, nostettu esiin, niin, siellä se on Siellä on riskejä, mutta edelleen kuitenkin molemmat näistä yhtiöistä no, tota, on niin kuin hyvin matala riskiprofiilin mm. Kyllä, joo, ja nämä pohjoismaiset pankit nyt muutenkin on, on lähtökohtaisesti niin kuin maailman vertailussa niin varsin erinomaisia. Oma, tai niin, hei. So, ni nyt kun sä sanoit jo vähän niin kuin <coughs> ni omas, niin nyt meillä ei tule tätä. Ei, <coughs> ellei mä nyt valitse Nordea. Niin, sä voit vielä jerryttää ni tähän loppuun. Okei, okay, mutta kerro sun pikki. Ää, en, en muutta nyt, nyt tätä sun vastauksen pohjalta, minkä takia se on hyvä, kun me sanotaan samaan aikaan, jos vielä laskarruttaa. Kyllä, oma valinta on. Oma SP. No niin, hei, vihdoin taas sama pikki. Toivotaan, että menee hyvin, kun me ollaan nyt varmaan viisi jaksoa vai niin Joo, me ollaan, me ollaan vähän soutettu eri... oltu... vähän eri suuntiin tuossa. Niin. Mikä on, mikä on niin kuin kisan kannalta, jos nyt leikkimielisesti sitä haluaa niin kuin seurata, niin ihan hyvä, että ne ei ole kaikki samaa. Hei, kisasta puheen ollen, no. mistä löytyy tämä kisa? Löytyisikö kuvaus linkistä? Niin. Ei ku linkki kuvauksesta. Sinne taulukkoon, missä Kuvauksesta kaikki... löytyy linkki Joo. meidän SCABA-taulukkoon. Mm. Siellä ei vielä ole vertailu, että miten meillä on mennyt. Oh, on muudelleen. se siellä. Löytyykö sekin siellä? Juu, se on nyt. No niin, hyvä heikki. Joo, reipasta. Kiitos. Heikki on tosi hyvä, tekee <laughs> <Reipasta>. niin. <laughs> Okei. <Okay. laughs> Mulla on kaveri, joka tekee Excelin kuvan käsittelyä. Mä, mä oon ihan niinku next to nothing okay. kaverin verrattuna. Joo. Mutta tässä vaiheessa kiitetään ja muistakaahan, Toivoo yhtiötä joko youtube kommenteista tai IG direct messagessa, siis yksityisviestillä, ja sitten laitetaan arvontaa, tulee. Arvontaa tulee. <lipäät> siis äänestystä tulee Instagramin maistorissa, kannattaa laittaa siis IG-seurantaa, niin pääsette vaikuttaa, että mitä nauhoitellaan, mitä analysoidaan ensi nauhoituksissa. Mutta se on tältä erää. Kiitos ja morjes, me aletaan lähteä nukkumaan tässä hetkessä. Välillä on hyvä käydä selkeästi lepäämässä. No, kiitos ja morjas. Kiitti. Seuraava kertaa. Moro moro.